siinä Pitkäjärven kämpälä 400 metriä tultu ja koverilu 3.9. Siinä olisi Honkaniemi tulipaikka 300 metriä. Jatkamme tuonne kohti koveroa. Matka on sujunut ihan mukavasti. Joo. No niin. Täytyy aina joka retkellä pitää halata puuni. Ja halaan ne. No, halaa. Ei jää ylet. Paljonko jää? No ei nyt hirveesti, mutta jonkun verran. Ei muuta kuinka yrittää, niin ei. Semmosta. Kyllä se tällaista piristää. Tällaista tällä kertaa. Piristää mieltä ja haluatko sinä halata? Ei. Et sä. Okei. Siellä ei kerran. Siinä on vähän komea kello. Oh, komea. Tietysti puun halaa ei komea. Ei kato yhdessä. Ei, jäi semmonen. Kyllä sinne vähän vielä. Mä tähän rentouttaa tänne puuhun. Joo, tässä saadaan voimaa. Tässä on semmonen. Kyllä heti jaksaa paljon. Joo, jaksaa. Raihnoa ne on. Se on komea kelot. No niin, taas risteys. Viesjärvi 4 tasoinen kanta. Koveri 3.2. Multiharvi. Joo. Ei me tuolta. En mä usko. Mä en tiedä, eikö. Ne on mahtavia kelopuita. Cover 2.8. Ja tänne täällä. Seitsemisjoki. Ei ole kyllä mikään hirveä. Missä lukee? Tuossa lukee. Hirveä tää joki. Ees. Mikään mahtijoki on kyllä, mutta vielä niinku puro. Koverille 2.5.
Cover on 1.3. Onkin samaa kuin viimeksi. Ja viime vuonna luultiin tästä semmoinen loppumatka tästä. Yes. Päivän vaellus alkaa olemaan loppusuoralle. Paljonko tässä on mennyt aikaa? Paljonko meillä on mennyt aikaa? Se on 3 minuuttia. 4 tuntia. Pikkusen. 2 yli 11. Ja aina sitten. Mitä se on? 2 yli 11. Tästä menee, no tästä ei nyt kauan. Semmoisen 4 tuntia. Ei niin, se juoksemalla on mennyt. Vajaa 4 kilometriä tunnissa. Sitten taukojakin on pidetty. Hienot vanhat aitat varastoon. Vanhoja työvehkeitä.